Moi! Tervetuloa puhutaan ruuasta. Tulkaa syömään. Ruoka on valmista. Ruoka on pöydässä. Jos me puhutaan ruuasta, niin suomen kielessä on erilaisia sanoja ja me voidaan sanoa esimerkiksi, että minä syön piirakkaa ja pullaa. Syön piirakkaa ja pullaa. Otatko vielä leipää ja kinkkua? Minä haluan makkaraa. Minä haluan juustoa minun leivän päälle. Nyt minä tarvitsen suolaa. Tai minä syön lättyä. Tässä on lätty. Minä syön lättyä ja laitan hilloa päälle. Minä juon maitoa. Minä juon piimää. Voin kysyä, syötkö sinä usein pastaa? Syötkö sinä pizzaa? Tänne sanan loppuun sinä panet aan tai ään, jos sinä puhut ruoka-asiasta, ruokateemasta. Mitä sinä syöt, mitä sinä juot, mitä sinä haluat. Minä laitan hedelmäsalaattiin päärynää, omenaa, persikkaa, sitruunaa, luumua. Tai minä otan vähän perunaa ja porkkanaa. Syötkö sinä paprikaa? Minä otan lihaa, kalaa, kanaa, makkaraa, munaa ja katkarapua. Minulla on kova nälkä. Otan lisää keittoa. Otan lisää keittoa. Se on hyvää. Minä teen hyvää makaronilaatikkoa. Tai minä laitan kiisseliin mustikkaa, puolukkaa, lakkaa, kirsikkaa, vadelmaa tai viinimarjaa. Minä teen jälkiruokaa. Laitan mustikkaa, puolukkaa, lakkaa. Voin puhua myös. Syön usein mustikoita, mansikoita, puolukoita, lakkoja, kirsikoita. Tai laitan kiisseliin vähän mustikkaa, puolukkaa, lakkaa. Jos sinulla on ihan pikkuinen sana tai sellainen sana, sanan lopussa on kaksi vokaalia. Sinä sanot voita, teetä, sukkaa. Otatko sinä voita? Minä juon aina teetä ja syön suklaata. Täällä on pieni sana, kaksi vokaalia. Suklaa vähän pitkä sana, mutta kaksi vokaalia plus ta, tä sanan lopussa. Saanko lisää kahvia? Haluan lisää kahvia. Laitan vähän pippuria. Laitan vähän pippuria ruokaan. Syötkö sinä majoneesia? Minä ostan kaupasta melonia, tomaattia, sipulia, oliivia,
banaania ja appelsiinia. Tai syön usein riisiä. Hän syö pihviä. Minä ostan kaupasta tilliä. Täällä on varmaan vähän tilliä. Vähän myös kaalia, salaattia ja yrttejä. Erilaisia yrttejä täällä on. Tai sitten laitan pizzaan herkkusieniä. Lapset syövät nakkeja. Jos paljon, voi olla eja tai iä tai eja. Mutta normaalisti, jos sinun sanan lopussa on i, vain lisäät sanan loppuun a tai ä. Kun sinä puhut, mitä sinä syöt, mitä sinä laitat ruokaan, mitä sinä ostat kaupasta. Annatko minulle lisää kastiketta? Minä syön 2 hernettä. Vain 2 hernettä. Tai täällä on pakasteita. Minä ostan pakasteita paljon kaupasta. Syön paljon viinirypäleitä. Tai laitan keittoon paljon herneitä. Syön 2 hernettä, mutta paljon herneitä. Mikä on samaa näissä sanoissa? Täällä on e-sanan sanakirja, foorumissa sanakirjamuodossa. Tulee TTA, kastiketta, hernettä. Tai jos paljon, eitä eitä. Voi voi, minulla ei ole kahvin keitintä. En voi keittää sinulle kahvia. Tai nyt minä tarvitsen vatkainta. Se on se mikseri. Vatkain mikseri. Tarvitsen vatkainta. En halua kananmunan keitintä. Keittää kananmunaa. En halua spesiaali-instrumenttia keitintä. Onko sinulla valkosipulipuristinta tässä? Valkosipuli tulee pieni. Tai minulla ei ole pakastinta. Ei ole miinus asteita kotona. En voi panna ruokaa tosi kylmään. Ei ole pakastinta. Katso, nämä ovat instrumentteja. In, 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 in. Kaikki ovat instrumenttisanoja. Plus ta tai tä. Minä syön joka päivä ananasta. Tai menen kauppaan ja ihmettelen, miksi ruoka Suomessa on niin kallista. Paljon menee rahaa kaupassa. Lapset, syömään. Ruoka on valmista. Se on valmis, valmista. Kallis. Kallista. Ananas, ananasta. As tai is plus ta tai tä. Oi, ihana resepti. Nyt minulla on monta kysymystä. Minä haluan informaatiota tästä reseptistä. Minulla on monta kysymystä ja minä odotan sinun vastausta. Monta kysymystä, vastausta, odotan vastausta.
Ja minä rakastan ruuan valmistusta. Sanan lopussa on us tai ys, tulee tä sinne loppuun. Ja lopussa minä syön nyt hampurilaista. Syön hampurilaista. Onko hampurilainen terveellistä? Onko se terveellistä? Mitä sinä ajattelet? Onko hampurilainen terveellistä? Siellä sanan lopussa hampurilainen, se nen menee pois, tulee s ja ta. Syön hampurilaista. Terveellinen. Onko se terveellistä? Hyvä. Nyt sinä voit puhua ruuasta oikein.